Heidät tiesivät kaikki, mutta kukaan ei uskaltanut puuttua heidän tekemisiinsä. He kylpivät ympärilleen kuolemaa, ja muut vain katsoivat sivusta. Heitä kutsuttiin nimellä rankaisijat. Kukaan ei mahtanut heille yhtään mitään, ja jopa poliisit olivat täysin voimattomia. Kato, se on rankaisija. Eihän tonne uskalla mennä. Tulkaa pojat peremmälle. Ei vittu, pitäisköhän lähteä pakoon? Joo, lähetään pois. Laskekaa aseenne tai käytän rankaisumetodeja teitä kohtaan. No eihän siinä muu auttanut kun lähteä helvetin vikkelään takaisin asemalle. Rankaisijoille räkyttävät kokivat kovemman kohtalon. Mun poikaystävä hommas sun IP-osoitteen. Pidäpä sinä saatanan typerä huoraa naamasi kiinni. Sä halusit ilmeisesti tavata. Etpä taidakaan olla enää niin kovaa poikaa, kun loppu alkaa lähestymään. Anteeksi hei oikeesti. En mä tarkoittanut niitä juttuja mitä mä sanoin sulle. Se on pikkasen myöhäistä, nyt alkaa itkemään. Ai mua sattuu. Anna mulle armoa. No pistetään tulemaan. No oliko sulla huora vielä jotakin sanottavaa? Ei ollut. Anteeksi, ei mun ollut tarkoitus sanoa sulle pahasti. Noni painuppa sitten vittuun siitä.